Morjesta taas. Tänään olisi lauantai-päivä. Ajattelin tänään kuvata tässä nyt päivän aikana, että mitä tämmöisen niin kuin villi lauantaihin kuuluu tälleen, kun mä oon ihan itekseni ja yksin kotona. Miten mä käytän mun lauantai-päivän. Aamu mä aloittelin tossa käymällä ihan lenkillä. Ja sen jälkeen kiittelin puurot ja huiskasin ne naamaan, mutta samalla hielmä ajattelin, että nyt mä rupean siivoamaan. Tänään on semmoinen kiva lauantai-päivä, että mulla on tulossa pari kaveria kylään. Mun kisahuoltaja ja hänen miehensä. Eli sieltä tulee pari lajitoveria tulee käymään. Se on hauskaa, pääsee hengailemaan kivojen tyyppien kanssa. Siihen on vielä iltapäivää pitkä aika, niin ei pelkästään sen takia, että vieraat tulee. Toki vähän osittain siitäkin syystä siivoon, mutta mä en tykkää siivota. Mä yleensä siivoon silleen, että joko silloin, kun mä oon tosi kiukkunen, se on tosi hyvää terapiaa, tai sitten jos on oikein hyvä puuki. Mutta nyt on sen verran pidempään mennyt tässä, että on vaan niin kuin lykännyt ja lykännyt. Arkisin mä en todellakaan jaksa täällä ruveta siivoamaan. Arkipäivät täyttyy sen verran hyvin töistä ja reeneistä ja muusta, niin silloin en siivoile. Ja nyt sitten hyvin käyttänyt tätä aikaa tässä. Katsotaan, millaista kaikkea puuhaa tähän lauantai-päivään mahtuu. Ihan paras siivous, mutta Tommi Läntinen, pienolorossa. Pienolorossa on sellainen juttu, että sitä ei voi koskaan kuunnella vaan kertaa. Pakko vetää uudestaan repeatillä. Näin siinä ainakaan. Miten nätti on, kun astuu ivuroidessa nastan päälle. Tiskikone laulaa, pyykkikone laulaa siellä. Tässä kun lähtee kauppaan, niin pakko katsoa mitä kaapissa on. Siellä oikeastaan mun safkat mitä on jäljellä. Sitten onkin muitten evästä, mutta tyhjän näköistä on, kun mä homman just uuden jääkaapin. Pikkuhiljaa täytellään, aika paljon saataisiin jotain raahata kaupasta tai jotain syötä. Ai vitsi, että meidän lähikauppa rokkaa. Mä sain uudet orkkideat.
Siinä oli sitten päivän muut ostokset, mitä tarttu mukaan. Naudanpaistijauhelihaa, proiskujauhelihaa ja vähän rehuja. Sitten pitäisi ruveta kokkailemaan. Lihat mä laitan nyt vielä kylmään, koska mulla on vielä pari ateriaa tuolla valmiina. Laittelen tossa nää vielä myöhemmin. Jauhelihaa näyttäisi olevan vielä muutama annos. Otan nyt jauhelihaa ja seuraavaksi sitten vielä viimeinen pala kanaa mureketta. Rehut mä tosta kiehautan. Loput mä laitan itse asiassa uunissa. Tulee mä tykkään kun noi kasvikset saa paahtua tuolla uunissa rauhassa, niin niihin tulee aika hyvä maku. Tuosta noin saa mennä uuniin paahtumaan noin, mitä seuraavaksi syödään, mutta mä keitän nyt ton yhden pussin tosta. Se tulee nopeammin sitten ja pääsee syömään. Tännekin käy välillä dietillä joskus, heittää ruuat tonne uuniin, mutta ei vaan laita sitä uunia loppuviimeksi päälle. Siihen on nyt köllötellyt kiltisti reilu puoli tuntia tossa. Jos mä nyt sit jätän ne vielä sinne köllöttää siksi aikaa, koska mä lähden tästä nyt treenaamaan, niin antaa niitä siellä nyt hetken sulaa ja paistetaan ne sitten, kun mä tuun kotiin. Sitten tarvitsisi lähteä salille, niin heitän tosta vielä treenijuomat valmiiksi, eli vähän reeni ennen. Aminoja, glukamiiniin. Ja pikkumuurahaisiin eli beta-alaniini. Sitten se on siinä. Sitten laitetaan palkkari valmiiksi. Tarkoo rupee purkin pohja häämöttää. Onneksi on vielä laatikos lisää. Kreatiini. Glutamiini. Ja sitten vielä purkin pohjalta vähän heraa. Tämä rupeaa olemaan aika finaalista, täytyy käydä hommaa jostain lisää. Vaikka tilauskorttimekalle menemään. Sitten vielä cornerit. Ja niitten kaverit vihreät teet. Tänään treenivuorossa olisi rintaa, olkaa ja hauiksia. Semmoset käyn jumppaamassa tossa. Onneksi ei ole jalkapäivä. Mennään tossa aamun, kun vaihdoin lakanoin sänkyyn ja potkasin polveni siihen sängyn reunaan. Vieläkin aivan sikan. Tuntuu siltä, että siihen tulee oikein mojolla mustelma.
Yes. Sitten ei muuta kuin jumpalle. Sitten on tämän päivän oikeastaan suurimmat hommat hommailtu. Kävin reenaamassa olkapäät, rintaa, hauista. Ja yllättävän kivasti kulki reeni. Polvi hiukan kolotteli edelleen. Se näyttää, että siihen nousee aikas mojova mustelma. Kokkailen taas seuraavan ruuan tosta. Tälle viikonloppuna just kun on aikaa, niin tykkään tehdä ruuat freshinä ja toi. Nyt laitoin noin rehut tonne uuniin kypsymäänkin. En jättänyt niitä vaan sinne hengailemaan. Ja hetken päästä tulee sitten kaverit tuolta isolta kirkolta kylään ja päästään viettää mukavaa iltaa. Kaiken kaikkiaan aika tämmönen napsakka lauantai-päivä. Loppuilma ajattelin tossa pötkätellä sängyssä. Se on mun ihan ehdoton lempipaikka nyt kun on puhtaat lakanat vaihdettu ja polvimustelmilla todistamassa näitä urotöitä, niin toi kömmin tonne peito alle ja varmaan editoin hiukan näitä tämän päivän videoita. Se on semmonen viime dietillä musta on semmosia ihmeellisiä leipomiskohtauksia, että mä saatoin leipoa hullut kasat korvapuusteja ja kakkuja ja katsoa kaikkia reseptejä. Tietysti kaikki meni tarjottavaksi parempiin suihin, mutta nyt sit niin, tää vlogin tekeminen on ollut tämmöstä hyvää diettitekemistä, tai pötköttelee tosiaan editoi ja vähän väliin kattoo Netflixiä. Semmosta. Ihan tämmönen chilli lauantai-ilta. Lyppärpäin keittelee pastaa ja sit päästään syömään. Sitten alkaisi olla päivä pulkassa. Oli ihanaa, kun kaverit kävi tuossa kylässä. Ja höpöteltiin kaiken näköistä tulevista kisoista ja kaikesta. Heidän reeniprokkiksista ja mun. Ja se on ihan parasta, kun saa hengailla samahenkisten ihmisten kanssa aina silloin tällöin. Joku jaksaa kuunnella sitä aina näitäkin juttuja. Mutta se mitä tänään nyt toi päivän mielenkiintoisin asia oikeastaan, niin toi tänään oli tullut päivitys tonne kilpailijalistoihin, ton Fitness Classicin nettisivuille wellnessin osalta. Ja nyt se näyttäisi sitten tällä hetkellä siltä, että saatais kahteen jaettua porukka. Et nyt se jako oli vedetty siihen 164 senttiin, että alle 164 ja yli 164. Mä nyt luonnollisesti 175 senttiä pitkänä, niin on sit siinä pidemmässä sarjassa, mutta ihan hyvännäköiset kissa haluaa mennä aina tonne peitoalle. Ihan hyvännäköiset sarjat niistä tuli, että olisiko toisessa ollut 15, toisessa 11 tai näin nyt. Tai 12. Mitä se mahtoo olla? Mutta ihan hyvännäköiset määrät saadaan sitten niinku suht täyteläiset lineupit sinne. Niin pitkään ja lyhyen sarjaan. Se on semmonen aina hyvä asia. Mitä enemmän sitä jengiä on, niin sitä paremmin nähdään. Ja päästään hakemaan sitä, että mitä se wellness sitten tulee olemaan. Sellainen lauantai-päivä. Ihan jees. Kaiken kaikkiaan. Paljon tuommoista puuhastelua ja kivaa tekemistä. Tämmösiä nämä jännittävät lauantait tässä tietyllä kurjaa biletystä. Hirveä party animal meininki. Yes. Mut nyt mä rauhoitun tänne läppärin kanssa senkin köllöttämään. Tää on mun ihan ehdoton suosikkipaikka ja tästä tulee koteloitua aika paljon. Jos joku jaksoi tämän härän videon tänne loppuun asti katsoa, niin peukut ylös. Aika sankarisuoritus. Kiitos ja anteeksi.